Ja tämä on nyt todella iso kysymys ja mietin paljon sitä, että mistä ylipäätään löytyy sanoja. Tulevaisuudessa on aina tiettyjä pelottavia piirteitä. Sen jokainen sukupolvi kokee, olipa ilmastonmuutoksesta kyse tai ei. Tulevaisuus on tuntematon ja siinä mielessä jokainen sukupolvi varmaan jollain tavalla näkee tulevaisuudessa paljon epävarmuustekijöitä. Menneisyydestä me tiedämme jo ehkä omasta mielestämme aivan kaiken, mutta siihen me enää voi vaikuttaa. Tulevaisuudesta emme tiedä varmuudella paljonkaan, mutta siihen voimme vaikuttaa. Ja tässä niin kuin välimaastossa tällä hetkellä ollaan ja mietin tämmöisenä rohkaisuna, tai itse olen saanut rohkaisua siitä ajatuksesta, että mitenkä menneet sukupolvet ovat kuitenkin selviytyneet hyvin monenlaisista vaikeuksista. Miten he ovat käsitelleet niitä ahdistavia näkökulmia, joita tuleva tuo tullessaan. Muistelen 80-lukua, jolloin itse olin nuori parikymppinen, niin silloinhan nimenomaan tämä ydinsodan pelko oli jotain semmoista, mikä oli koko yhteiskunnassa. Monenlaisia katastrofielokuvia tehtiin Hollywood-rahan voimin, jossa kuvattiin niitä kauheuksia, joita mahdollinen ydinsota toisi tullessaan. No, ydinsodan uhka sinänsä ei ole poistunut mihinkään, joidenkin mukaan se on tällä hetkellä jopa suurempi kuin aikaisemmin, mutta jollakin tavalla ollaan opittu käsittelemään sitä ahdistuksia ja pelon tunnetta. Se ei ole enää samanlainen mörkö minun mielestäni, kuin se silloin oli, vaikka se on erittäin vakava uhka sinänsä. Mutta se, että on tärkeää saada käsitellä pelkoja ja ahdistusta aiheuttavia kysymyksiä, koska ellei niitä käsittele, ne tulee siirtäneeksi eteenpäin. Ja siksi tähän koko systeemiin minusta olisi hyvä kuulla jonkinlainen tämmöinen, onko se debriefing-systeemi vai miksikä sitä nimittää, joka antaisi mahdollisuuden ymmärrettävällä tavalla jakaa omia ajatuksia ja tunteita. Mutta että ajattelee, että tulevaisuus on aina luonteeltaan, minusta tulevaisuus on aina luonteeltaan valoisa. Se on sitä, että vaikka tällä hetkellä mitä tapahtuisi maailmalla, niin tulevaisuus on valoisa. Ja jollakin tavalla toivoa ainakin omassa mielessä ylläpitää aina ajatus siitä, että vaikka nyt tällä hetkellä meillä on ehkä omassa elämässä tai ylipäätään laajemmin yhteiskunnassa on joku tietty ongelma, mikä aiheuttaa ahdistusta, niin kerran koittaa päivä, jolloin se ei enää vaivaa. Sitten on ehkä muut asiat meillä esillä, jotka aiheuttaa vaikeuksia ja ahdistavaa tunnetta, mutta juuri tämä on ikään kuin sysätty syrjään. Se on jollain tavalla ratkaistu tai olemme tulleet jollain tavalla sinuksi sen kanssa, että se on helpompi sietää. Ja minusta tulevaisuus on aina valoisa. Sillä nyt ei vaan minusta maina mitään. Ihan, että arkkipiispa on näin toiveikas, idealisti. Aivan loistavaa. Joo, se on en tiedä, olenko pelon käsittelemisen ammattilainen, mutta mä ajattelen ehkä sitä niin kuin isänä. Et lapsihan on joutunut ja saanut lohduttaa milloin missäkin. Iltasella voi olla surullinen ja pelottava olo ilman sen kummempaa syytäkään esimerkiksi. Niin kyllä mä niin kuin siitä sanoisin, että yksi tärkeä asia on ensin se, että antaa tilaa sille pelolle. Minusta se on hyvin perusteltua, että on pelottavaa tai surullista, että luontoa katoaa tai että me nähdään tällä hetkellä millaisia äärisäitä, mitä ne voi aiheuttaa. Vaikkapa Kaliforniassa tällä hetkellä, joka on totuttu ajattelemaan niin kuin ilmastoltaan aika ihanteellisena paikkana ja nyt siellä yhtäkkiä on niin kuin sääkatastrofi meneillään. Se on niin kuin, ei selitetä sitä pois. Ne on pelottavia ja inhottavia asioita. Ja sitten tuoda sinne sitä, ehkä vähän varoammin sitä, että siitä huolimatta, niin kyllä mä oon samaa mieltä, että tulevaisuus on valoisa. Muutoksen kantaminen voi olla raskasta ja näin, että semmoinen tavallaan niin kuin realistinen kuva. Ei selitetä pois eikä yritetä pyyhkiä niitä kyyneleitä ennen kuin ne kuivuu itsestään tyyliin. Ja sitten voi tuoda just niin sitä ihan tietoa, että silti paljon hyvää tehdään ja on paljon niinku semmoisia niinku konkreettisia asioita, merkkejä toivosta. Saatiin esimerkiksi yllättävänkin hyvä kansainvälinen sopimus luontokadon torjunnasta. Jos vähän ennen sitä oli viimeisin ilmastokokous, oli taas pettymys, mutta sitten joku toinen. Eli kyllä siellä on niitä myönteisiä merkkejä, että se ei ole niinku perusteetonta, että usko on valoisa. Ja vielä tähän jatkaan, että puhut perustelusta toivosta, niin
Mua viehättää ajatus, jota ekumenikan professori Risto Saarinen monta kertaa on tullut esille, minkä huomaan jatkuvasti palaavani. Eli tämmöisen perustelun toivon määritelmä. Perusteltu toivo on jotain sellaista, jonka toteutumiseen minä itse haluan osallistua. Hmm. Että silloin kun joku semmoinen tarttumakohta minun elämääni sillä toivolla. Ja mä ajattelin, että jotain tota kautta tämä niin kuin tulee niin kuin rohkaisevaksi. Ja on aivan totta kyllä tämä, että olen samaa mieltä siitä, että missään tapauksessa sitä hirvittävyyttä, mikä luontokaton ja ilmastonmuutoksen seurauksiin liittyy, niin ei ole mitään syytä peitellä, eikä ikään kuin miedontaa jollain tavalla sitä. Mutta jos me ikään kuin lamaannumme sen aiheuttaman ahdistuksen ja pelon kanssa, niin lamaantumisesta ei ole mitään hyötyä. Me tarvitsemme juuri sitä toivoa, joka välttämättä ei ehkä syy seuraussuhteen perusteella ole vedettävissä johtopäätöksenä tämän hetken tilanteesta, mutta joka kumminkin, tämä vähän niin kuin uskon asia, että jossakin se on olemassa. Se valo, joka loistaa, joka vetää puoleensa ja jota kohti me olemme joka tapauksessa matkalla, koska täytyy luottaa siihen, että me löydämme kyllä keinot. Jos ei ikään kuin palauttaa asioita sellaisiksi kuin ne olivat ennen vaikkapa esiteollista kautta ilmaston lämpenemisen suhteen, niin kuitenkin semmoiseen tilanteeseen, jossa luonnon monimuotoisuus ja rikkaus on myöskin tulevien sukupolvien nautittavissa. Mä ajattelen, että luontoahdistus on luonnollinen reaktio tähän maailman tilanteeseen, koska me ollaan jo myöhässä ja me ollaan takamatkalla ja se on niin kuin hyvä nämä realiteetit todistaa ja ehkä siihen paras purku tämmöiseen ahdistukseen on se toiminta. Että se, että löytää ne omat vaikuttamisen väylät ja kanavat, minkä ikäisenä tahansa, ottaa oppia menneiltä sukupolvilta, niin kuin sanoit, ja siellä pulaajan ihmiset, meillä Martollakin on pulaajan keittokirjat ja muut, niin se on ihan asioita, jotka tänä päivänä on hyvin relevantteja, tai kompostointi, tai niin kuin raakaruoka, josta nyt on puhuttu jo 30-luvulla meillä Marttojen kotitalousneuvonnassa. Että nämä hyvin niin kuin arkiset asiat, joihin voi omassa kotitaloudessa elämässä jo vaikuttaa, purkaa sitä ahdistusta, ja silloin niin kuin pienin palasin, kun pystymme tarjoamaan. On se sitten nuorille tai kuka vaan haluaa vaikuttaa omassa elämässään sen toivon lisääntymiseen, niin myös antaa niitä vaikuttamisen väyliä. Et siitä se lähtee, että ei jää, niin kuin sanoit, passiivisesti paikalle ja odottamaan sitä maailmanloppuja ja dystopiaa, vaan haluaa olla osa sitä rakenteellista ja yhteiskunnallista ja eettistä, inhimillistä toivon niin kuin näköalan luomista. Tuo on hyvä pointti ja siinä yksi semmoinen, niin kuin, mitä itse koen, että ehkä niin kuin auttaa just nuoria niin kuin käsittelemään näitä tunteita, sen esille tuominen, että just taas kerran, että maailma ei ole musta valkoinen, vaan harmaata on paljon eri sävyysvälissä, niin se, että silloinkin kun asiat on joiltain osin huonosti, esimerkiksi meillä on enemmän äärisäitä maailmassa, niin kyllä meillä silloinkin on turvallista ja onnellista arkea. Siis se on vähän sama, niin kuin mä aika monta kertaa niin kuin saanut ihmisiltä hämmästyneitä ilmeitä, kun mä muistutan heitä siitä, että jääkaudellakin Suomessa oli kesähelteitä. Ei se ole niin, että silloin kun meillä oli jääkausi, niin koko maailma oli niin kuin yhtä antarktista. Vaan se oli se keskimääräinen lämpötila, joka oli noin 5 astetta alhaisempi kuin nykyään. Mutta sama juttu, että silloinkin kun ilmasto on lämmennyt, niin kyllä me tullaan palelemaan myös talvella ja meillä tulee olemaan luonto. Siis että asiat ei niin kuin muutu ihan täysin ääripäästä toiseen. Myös vaikka luonto on köyhtynyt, sehän on jo ihmisen toimesta köyhtynyt. Ihminen on valtavan määrän eläinlajeja esimerkiksi hävittänyt. Silti meillä on paljon hienoa luontoa, josta me voidaan nauttia. Eli se ei ole mustavalkoista. Se on surullista, että sieltä on lajeja niin kuin jäänyt pois, mutta silti siellä on edelleen valtavasti lajeja, upeita maisemia ja mahtavia luontotyyppejä ja näin pois. Et tavallaan joku tämänkin esille tuominen. Sodankin aikana on rauhan hetkiä ja niin poispäin. Että elämä on sittenkin aika niin kuin monimuotoinen kudelma ja sillä arjen toiminnalla voi niin kuin vaikuttaa siihen omaan lähiympäristöönsä. Että siellä voi olla onnellista tai rauhallista tai turvallista tai mistä milloinkin on puutetta. Yksi niin kuin ihmisyyden isoja lahjoja tai mikä ihmisyyteen sisältyy on juuri kyky sopeutua hyvin monenlaisiin oloihin. Ja mietin, kun Marianne mainitsit nuo pula-ajan ruokavaliot, niin,
niin sehän oli niin kuin semmoista ihmisen valtavaa kekseliäisyyttä. Miten selviydytään ankeista oloista ja löydetään tavat mennä eteenpäin. Ja pettuleipä. Pettuleipä esimerkiksi, joka ei kai ollut kauhean ravitsevaa, mutta kuitenkin piti hengissä. Et jollain tavalla me ei välttämättä tänä päivänä enää osata kaikkea sitä, mitä meitä edeltävät sukupolvet osasivat selviytyäkseen. Mutta se kertoo, että jossain ihmisen kekseliäisyydessä on semmoinen kanava, joka tuo esille sellaisia innovaatioita, joiden avulla selviydytään. Ja nyt kun näitä uusiutuvia energiamuotoja haetaan kuumeisesti, niin mä ajattelen, että siinä on ihan sama ihmisen mielen mekanismi toiminnassa, jossa haetaan keinoja selviytyä arjesta vähän niin kuin isommassa mittakaavassa. Ja siksi samalla lailla, kun puhuitte siitä, että ihmiskunta kaipaa uudenlaista talousjärjestelmää ja varmaan tämmöinen hyvinvointibarometrien mittaaminen tulee tulevaisuudessa lisääntymään tässä planetaarisessa yhteiskunnassa, että miten me voidaan niin kuin kansantaloutta mitata paremmin vielä niillä merkitys- ja hyvinvointitalouden niin kuin arvoilla ja mittareilla. Mutta mä ajattelin, että ennen kaikkea tämän uuden talousjärjestelmän lisäksi me tarvitaan juuri tämmöistä henkistä resilienssiä, josta puhutaan tänä päivänä onneksi nyt poikkeusoloissa vähän enemmän. Ja mitä se sitten voisi olla nuorille tai kaikenikäisille tänä päivänä, koska sitähän me voidaan olla myös toisissamme lisäämässä. Eli sitä henkistä joustavuutta tämmöisien niin kuin vaikeiden poikkeustilanteiden, yhteiskunnan kriisitilanteiden keskellä. Että meillä on se kapasiteetti ja joustavuus siinä, että mä pystyn selviytymään ja se arki on siltikin niillä mittamäärillä, mitä me arvioidaan, niin kohtuullisen hyvää. Ja siitä syntyy ehkä sitten niitä toivon rippeitä, että se resilienssi meillä, se niin kuin henkinen joustokyky on sellaista, mitä me voidaan olla lisäämässä myös toinen toisissamme. Joo, ja sitten tosiaan jos ajattelee vielä sitä, että vähän kun aloitettiin niin kuin tässä äsken puhumaan siitä, että mitä sanotaan heille, joita pelottaa. Ja helposti sitä ajattelen niin kuin näin, että se on ehkä minä puhumassa nuorelle. Että ainakin mä ensin ajattelen sen näin, että se on ehkä, koska semmoista on kokenut, että nuoria pelottaisi. Mutta kyllä siinä samalla niin kuin musta on niin kuin hyvä ehkä kääntää se myös niin kuin toistepäin, että voi ihan hyvin sille pelokkaalle nuorelle sanoa, että minuakin pelottaa tai ahdistaa, mutta että taas, ja se on ihan niin kuin mulla on hyvin rehellistä ja totta, että mulle tuo toivoa se, että nuoret on fiksumpia kuin mitä minä olin heidän iässään. Ja just nämä kaikki, niin kuin, olkoon vaan, että niin kuin jaa välttämään, että itse lähtisi nyt tämän ikäisenä tekemään samoja asioita, niin kuin Elokapina tai niin kuin Fridays for Future tai moni muu liikehdintä. Koska mulla on toisia tapoja tehdä, tai siis tuoda niin kuin oma kontribuutioni siihen muutokseen. Mutta siis mulla herättää toivoa se, että ja se, on niin kuin, se on mulle myönteinen asia, että meillä on näin aktiivisia ja näin toimintahaluisia ja kykyisiä nuoria. Ei mua häiritse yhtään, jos mä joskus jää johonkin liikenneruuhkaan Mannerheimin tiellä. Totta kai se voi harmittaa siinä hetkessä, mutta niin kuin isossa kuvassa se on yksi osa tätä muutosta, että nuorissa toimii omalla tavallaan. Näin, no, eikä nyt sinänsä tietysti ole ikäsidonnaista. Mutta joka tapauksessa tämä puoli siinä, ja mä luulen, että se voi auttaa myös niin kuin omien vaikeiden tunteiden käsittelemiseen, jos saa kuulla toiselta, että se mitä mä edustan voi myös niin kuin taas antaa hänelle toivoa. Jos mä edustan esimerkiksi just jotain suoraa toimintaa tai mä tiedän myös mun omat nuoret aikuiset lapseni, niin on varsin pitkään niin kuin vähentänyt eläinperäistä ravintoa. Ja se on musta niin kuin tosi myönteinen juttu, että vau, en mä niin kuin heidän iässä ajatella asiaa yhtään.